No mun mielestä se on menestyksen niin kuin avain, niin kuin jos näin yksinkertaisesti se laittaa. Että sulla voi olla niin kuin jengi täynnä hyviä yksilöitä, voi olla maailman paras taktiikka, voi olla maailman paras coachi. Mut sit jos ei niin kuin synkkaa siellä kopissa, sit ei kyllä synkkaa siellä kentälläkään. Kyllä se on näin yksinkertaisesti.